No hei Sam Robert! Mun kommunisti, humanisti, kettutyttö, ystävä. No sä varmaan arvaat, mikä mun talentti on tänään. No ikävä kyllä joo, arvaa. Mun on pakko sanoa, mops, että tää näyttää jo epäinhimilliseltä. Mun pitää kysyä, että miten sä ylipäätään voit? Joo, kuule, kiitos. Mä voin ihan muuten hyvin, mutta mun maha vähän vääntää. Mä olin Sotkamossa mun kesämökillä ja join avannosta vettä, niin mä en tiedä mitä. Saiko mä matoja vai mikä? Se on harmi. Hei, kuule, mä annan tälle sokeri täältä mun taskuun. No mä toivon, että sulla ei ole matoja, mutta olin kysymässä, että miten sä voit kohdella sun duunaria tällä tavalla. Sä olet AY-aktiivi. No ei se mitään, se kuuluu nuoruuteen. Kuule, kato, joskus näille asioille on pantava suitset, muuten ne karkaa aivan käsistä. Tääkin meinas karata Senaatintorille lakkoilemaan. No niin, minkä talentin sä aiot esittää meille? No mä ajattelin tällaisen vauhdikkaan shown vetästä teille, jossa yhdistyy ihmisen ylivertainen äly duunarin sitkeyteen ja voimaan. Duunari passionata! No niin. Tässä on samalla meidän firman tykypäivä! Anna meille vaan! Hop! Hop! Noin! Kuule! Mä lasken sun eläkeikä 70 vuoteen! 68 vuotta! On 65 vuotta! Kuule, jos et vielä hyppää kunnolla, niin tulee duunarista ruunari! Okei, mä annan sulle 2,5% palkankorotus. No niin, vielä viimeinen este. Se on 8 tunnin työpäivä, ylityökorvaukset. Ja mä lupaan noudattaa työehtosopimus pärkkele. No niin, näin mennä. Hurraa! Joo! Hei! Bjarne Mursu Valrus, mun on pakko sanoa, mops, että... Mä olen yllättynyt. Tässä oli pelkkiä voittajia tänään. Sä pääsit kaikki esteet yli ja lupasit duunerillekin vielä hienoja asioita. Joo, mutta mä meinasin kuule unohtaa. Kuule, mulla on nää elämän valttikortit. No haluut sä nostaa? Nosta sä ite vaan. Joo, no mä otan tässä. Pörssikurssit meillä ja maailmalla laskevat. Menetät 0,2% omaisuudestasi. Valitettavasti et voi pitää mitään lupauksia, mitä olet duunarille antanut. Tuffa tiiner! Mutta tää on pelin henki tänä päivänä, Robert. Joo, pirutota mun vatsa. Kieltä niin pirusti voit sä vetästä, jos se auttaa. Näin. Oh, Talvivaara! Mun täytyy mennä vaihtaa mun housut. Visees, Robert! Bjarne Mursu Valrus, kiitos.